Morjesta! Se on Jens täältä Lietsusta, terve! Hei, käydään läpi joulun aukioloajat ja muutama pikku vinkki, millä voit pitää itsesi vetreenä joulun aikana, niin on kivempi palata sitten salille joulun jälkeen. Let's go! Lietsussa joulunvietto aloitetaan jo aattona. Pidetään lauantaina 12:00 joulun kehohuoltotunti. Silloin voi ottaa itselleen semmoisen pienen hetken joulustressin keskellä, tulla tänne salille rauhoittuu, ottaa hetken aikaa omalle itselleen ja omalle keholle. Sovitaan, että siihen aikaan ei tehtäisi noita open gym -juttuja, ne voi hoitaa sitten ennen tai jälkeen tätä. Jouluaattona sitten tehdään joulun perinteinen treeneri, eli pari gauntlet. Tosi hyvä treeni, on itse tehnyt vuosikaudet. Ja aina päästään sintiin asti ja katsotaan vaan kuinka pitkälle niitä kerkiää. Tervetuloa 10 tunti. Jos näyttää siltä, että 20 tai yli 24 henkeä on tulossa, niin mahdollisesti voidaan laittaa toinenkin tunti. Mutta sovitaanko, että tehdään varaukset perjantai-iltaan mennessä, niin sit mulla on hetki aikaa siinä sumplia omaa jouluaattoa. Eikä sit peruutella viime hetkellä niitä paikkoja, että oltais pärjätty sillä vielä. Joulupäivänä pidetään huilia, silloin ei ole ohjattuja tunteja, mutta heti Tapanin päivänä 10 Tapanin tanssit. Oikein hyvä hikitreeni, kannattaa tulla, saa vähän kroppaa liikkeelle ja jouluruuat sulamaan. Siitä vedelläänkin sitten normiaikataululla ihan tonne uuden vuoden aattoon asti. Sunnuntaina tehdään perinteinen uuden vuoden reeni The Seven. Sehän on pitkä treeni, siinä on jos jonkinlaisia liikkeitä, mitä se nyt on, 7 kierrosta, 7 liikettä, 7 toistoa, niin se vaatii aikaa jo vähän logistisestikin, että se saadaan kondikseen. Joten otetaan 2 erässä. Ensimmäinen erä lähtee 10 ja otetaan vartti lisäaikaa per tunti. Eli eka tunti on 10 vartti yli 11 ja toinen tunti sitten vartti yli 11-12.30. Niin keritään sitten tekee uuden vuoden päivänä sitten ensimmäistä ei ohjattuja tunteja, mutta siitä eteenpäin sitten tammikuu täyttä höökiä ihan normiaikataululla. Mutta joo, jouluhan on vähän semmoista aikaa, että on vähän kaikkea. Ne ei välttämättä kerkiä salille silloin, kun noita tunteja järjestetään, niin ei hätää. Tännehän pääsee sisään vuoden jokaisena päivänä aamu 5 ja ilta 11 välillä. Eli Open Gymille voi tulla harjoitteleen koko joulun ajan. Jos toi oven avaiseminen omalla puhelinnumerolla ei ole tuttu juttu, niin se kannattaa treenata nyt ennen joulua. Mä laitan siihen ohjeet tuohon uutiskirjeeseen. Ja mä laitan siihen uutiskirjeeseen ohjeet myös siihen tilanteeseen, että sä oot viimeinen, joka lähtee täältä salilta, niin silloin olisi hyvä laittaa noin lämpärit päälle ja valot pois ja ovet lukkoon ja näin edespäin. No mitä täällä sitten tekee yksinään? No meillä on VOD-konekti täynnä oikein hyviä noita viikoittaisia enkinetreenejä. Nehän on esimerkiksi suunniteltu sillä, että ne voi tehdä yksinään tässä. Ja niitä voi tehdä ehkä pikkasen rauhallisemmin, jos on semmonen fiilis, että ei halua jouluna vetää aivan täysillä niin kuin tuo tunneilla tehdä. Mä laitan niihinkin linkin tohon uutiskirjeeseen, niin sieltä voit valita itsellesi lemppari. Sillä hyvä hiki päälle ja rioppa liikenteeseen. Mutta joo, joulua voi olla myös semmoista aikaa, ettei vaan yksinkertaisesti pääse tänne salille. Niin come on, mennään ulkoliikkumaan. Nythän on poikkeuksellisen hyvät ja talviset kelit. Ei muuta kuin hikilaudat jalkaa ja tonne umpihankeen sivakoimaa. Tai luistimet jalkaa, menee pelaa pipolätkää tai kiertää retkiluistelurataa. Samalla saa vähän raitista ilmaa, tulee tosi fressi olo, vaikkei vetäskään ihan täysillä ja verenmaku suussa. Mutta jouluhan on myös rentoutumisen aikaa, joten ei näistä liikkumisista nyt niin paljon kannata ressata. Mutta yksi juttu, mistä kannattaa pitää huolta, niin on kehohuolto. Sitähän voi tehdä kotona tai reissussa tai wherever. Ja jos ei oikein keksi mitä venytyksiä tekisi, niin meillä on tuo VOD-konektin kirjastossa paljon hyviä Lauran tekemiä ohjeita. Ja mä laitan niihin linkin tohon uutiskirjeeseen, niin voit sieltä katsoa hyvät kehohuoltolinkit, jolla pidät itse sillain vetreenä, että treenit onnistuu sitten niin kuin ei olisi ollut poissa ollenkaan. Mutta joo, toivottavasti tässä oli hyviä vinkkejä sun jouluun. Me nähdään salilla taas viimeistään joulun jälkeen. Ja tammikuussahan riehutaan ihan vanhaan malliin. On-rampit rupee taas pyörii.
Nyt tehdään 2 viikon on-ramppeja tammikuussa. Niihin kaikkiin löytyy linkit tuolta uutiskirjeestä. Tulee tutustumistreeniä ja voitaisiin ehkä tehdä ulkoliikuntaa yhdessäkin. Kato kaikki jutut tuolta uutiskirjeestä. Hei mun puolesta hyvää joulua kaikille. Hyviä reenejä. Toivottavasti saatte paljon lahjoja ja nähdään salilla. Moi moi moi. Hou hou hou.